Ja sitten. Nyt vähennetään huomattavasti näitä levyjä. Tämä on tämä keskiviikko, vähän kiireinen päivä, niin täytyy toimia tälle nopeasti. Niin nyt on Megadethilla. Megadeth tietenkin. Ja Megadethin 8. studioalbumi Risk on äänitettiin vuonna 1999 tammikuussa huhtikuuhun. Levyyhtiö Capitol Records julkaisi sen 31. elokuuta 1999. Albumi jäi yhtiön viimeiseksi Capitol Recordsin julkaisemaksi studioalbumiksi. Riskillä Megadethin kokoonpano koki muutoksen ensimmäisen kerran sitten vuonna 1990. Sillä albumilla yhtyeen rumpalina ensimmäisen kerran soittaa Jim DeGaruso. Risk jäi myös kitaristi Marty Friedmanin viimeiseksi levytykseksi yhtyeen kanssa, sillä hän erosi kesken Megadethin kesken albumin julkaisun seuranneen maailmankiertueen. Risk on musiikillisesti huomattavasti paljon kevyempi albumi kuin Megadethin uran aiemmat levytykset. Albumin uusi tyylisuunta vaikutti paljon levyn myyntiin ja riskiä pidettiin kaupallisesti musiikillisesti epäonnistuneen. Muutoksista huolimatta albumi nousi Yhdysvalloissa Billboard-listalle sijalle 16 ja ylitti kultalevyn rajan julkaisuvuonnaan jo. Risk oli englanninkielisen nimensä mukaisesti todellinen riski, sillä albumin teosta ei ollutkaan pääsääntöisesti vastuussa Dave Mustangen, vaan yhtyeen muut jäsenet ja tuottajat. Dave Mustang näki itsekin, että hänen luotsaamansa thrash metal-yhtyeen loppu on lähellä, tai oli lähellä. Albumilla on monia pop, rock, alternative rock vaikutteita kappaleita, mutta yhtyeen faneille se ei kuulostanut Megadethilta. Toisaalta tuossa yhtyeen nimi ja maine ei sopinut valtavirtakana radiokanaville, jolle materiaali olisi sopinut. Toisaalta tästä levystä sen verran, että tosiaan tämä on erittäin paljon erilainen levy kuin muut Megadethin levyt on. Ja en ihmettele, että levyn nimi on Risk, eli riskin otettuhan tässä on. Ja kappale, no sanotaan se kokoonpano ekana ennen kuin ruvetaan kappaleita. Eli Dave Mustang oli tietysti laulu ja kitarat, niin kuin aina. Sitten Martin Friedman viimeistä kertaa kitarat. Dave Ellison passo ja taustalaulu. Jim DeGaruso rummut. Ja kyllähän tämä kieltämättä jakaa mielipiteitä aika paljonkin. Jos miettii niin kuin pitemmällä tähtäimellä, että muut on ollut semmoista asian tynkää ja sitä semmoista tyypillistä Megadethia. Mutta täytyy sen verran sanoa kuitenkin kuunnelleena tuon levyn ja olemalla silleen, että nytkö tämä meni niin sanotusti, tuliko ensimmäinen niin sanottu shit-levy. Ja aikojen alusta astihan thrash metal-yhtyeet on melkein, niin kuin, melkein jokainen näistä kolmesta suuresta on tehnyt yhden levyn, joka on todella epäonnistunut. Mutta sitten jos miettii, niin tämä nyt on kuitenkin huomattavasti tämä Risk on parempi kuin esimerkiksi no jos tätä voisi verrata vaikka Megadethin ja Metallican levyihin, niin tämä Risk on ehkä samaa luokkaa kuin Metallicalla oli Reload ja Reloadit, eli ollaan siinä levyissä, mitkä on ollut vähän silleen, että no joo, on ne kuuntelee, mutta ei ne mitään niin kuin huippuhyviä ole todellakaan. Ja niinhän se on tosiaan, että tämäkin levy on enemmän kaupallistunen, tai siis mainstreamikamaa siinä mielessä, että radioystävällinen. Ja totta kai fanit niin kuin miettivät, että mitenkä ne sitten ottivat tämän levyn, mutta siis loppupelissä tämä levy on ihan tosi kuunneltava, ja sitten jos mietin itse kaiken kaikkiaan biiseistä, niin kun en muista, että olenko kuunnellut tätä koskaan, mutta sanotaan, että ensimmäinen biisi, mitä rupesin kuuntelemaan, ja eilen oli vähän sillä ajatusmaailmalla, kuitenkin 51 minuuttia tähän turha, tai tähän meni aikaa, 52 minuuttia melkein kestää tämä levy, niin
Kyllähän minä siinä mietin, kun rupesin kuuntelemaan, että ja mitähän siitä nyt tulee sitten, että kun kuitenkin tätä Megadettia nyt tässä on kuunnellut jo 7 levyä, niin mitä tämä nyt tämä seuraava on. Ja, no se kieltämättä, kun rupesi kuuntelemaan, niin oli se, että no nyt sieltä tulee varmaan sitten sitä sutta ja sekundaa, mutta kun rupesi ensimmäisiin biisiin, jos mä näen nyt ensimmäisessä biisissä Insomnia, niin ilmeisesti tästä biisistä niin kolmas, että viimeinen single-lohkaisu on tästä tehty, ja studioalbumin kappale ylitti siellä 26 Billboardin mainstream rock track-listalla. Ja semmoinen eikä mä käytä, että joo, tää on taas tätä, että nyt tää alkaa mennä niin kuin lässyn. Mutta tuo loppupeli, se niin toi Insomnia, niin se oli ihan jees biisi. Vaikka Mustang on yksin tehnyt sen, ja Mustang ja Friedman on tehnyt sitten tuon Prince of Darknessin, joka taas toisaalta minusta vaikutti siltä, että tuo Prince of Darkness, niin sitä voisi sanoa, että se oli heikompi kuin Insomnia. Eli keskikastia kyllä, Metallicaa, eikö Megadettia, mutta siis kuitenkin niin tuo ensimmäinen biisi, niin se jotenkin, väkisin voi sanoa, että mä tykkäsin siitä, en tiedä miksi. No Enter the Area, sehän on vain 52 sekuntia, että se on vähän niin kuin semmoinen intron tapainen jyskyt. Mutta sitten tämä Crush M, mikä on myös ollut, muistan aikoina, niin elokuva, soundtracki. Muistaakseni Universal Soldierilla, kun se oli. Ja se on niin kuin ensimmäinen single-lohkaisu. Ja Universal Soldier-elokuvassa, The Returnissa soundtrackilla. Ja musta ne sai tästä inspiraation kappaleen tekemiseen rakkaudesta jääkiekko. Ja musta ne on ihan hullu jääkiekon fani. Ja tässä on sitten kuitenkin loppupelissä se tämän levyn. Jos miettii tämän levyn kokonaisuutta, niin tässä on niin kuin semmoista jotakin, mikä niin kuin väkisinkin niin kuin kuulostaa vähän poppimaiselta jutulta, mutta kuitenkin niin menettelee silleen hyvällä tavalla. No sit mennään vitosbiisiin, ja se on Breadline. Breadline, ja no tää on ehkä eniten tällä levyllä sitä tuttua Megadettia. Eli Breadline on huomattavasti muita yhtyeen kappaleita kevyemmän melodian, vaikka se ei ole varsinainen balladi. Martin Friedman on tehnyt kappaleista cover-version albumille Futile Accident, se on alkuperäisversio huomattavasti raskaampi. Niin. Tämäkin kappale, niin tosiaan semmoinen balladimainen musiikki ei sovi kyllä niin hyvin tuohon Megadetin konseptiin, mutta tämä nyt on ihan jees. Tämäkin on Mustangin Breaker ja Friedmanin tämä Breadline. Mutta sitten tykkäsin tuosta biisistä, tuosta The Doctor is Calling. Siinä oli jotenkin semmoista erikoista meininkiä. Se oli kuitenkin vielä jollain tavalla heviä. Mutta sitten niin kun biisit, joista en oikeastaan, tai siis en tykännyt, niin I'll Be There. Se oli niin kuin aivan niin kuin silleen, että ei helvetti. Liian poppimainen, aivan liian poppimainen, ja sitten niin kuin levyn ehdottomasti niin kuin huonompia biisiä. Eikä sitten kyllä Wanderlustkin, niin siihen samaan liittyy. Tässä on lähdetty sitten jo mennään semmoisen kaupallistuminen, että se niin kuin kelpaisi niin kuin MTVlle ja tämmöisille. Ja sitten Ecstasy, no siinä on ihan vielä semmoinen Megadeth-tyyli, mutta tämä koko ajan loppuu kohti. Seven on myös hyvin semmoinen, ei niinkään metallimainen eikä Megadeth-mainen, mutta kuitenkin hyvin erikoinen biisi. Sitten Time, The Beginning, 11 biisi, on myös tosi hyvin soittavat, kyllä jokaisen biisi, ei siinä mitään, mutta tämä on niin outo levy kokonaisuudessaan, että tämän kuuntelussa niin todellakin piti niin kuin miettiä ja yrittää kelata, että hetkonen, että onko tämä Megadettia.
Mutta tietysti, jos mistään muusta, niin Mustangin äänestähän sen kaikkien parhaiten tunnustaa. No viimeinen biisi, Time to End, 2 minuuttia 26. Ihan hyvä lopetus kyllä kieltämättä, mutta täytyy sanoa, että näistä Megadethin albumeista, niin tämä riski niin on kyllä ollut riski. Ja itse mietin pitkään, että miten mä voin tälle antaa pisteitä, tai siis kun annan niin 1-5, niin kyllä mulla niin kun se 2 ja 3 minä pyörin niillä ajatusmaailmalla koko ajan. Ja kyllä tämä loppujen lopuksi, niin nippanappa tämä on 3/5. Mutta tosiaan tämä vaatii niin kun erilaista asennoitumista ja kuuntelemista, mitä muut Megadethin levyt. Ehdottomasti on aliarvostetun levy varmaan ja muutenkin, mutta voin sanoa, että kyllä tämä aina Lulu hakkaa. Että siinä puolessa minä olen ihan varma, että kyllä tämä Lulun aina hakkaa. Siis nyt tarkoitan Metallica Lulu, joka on niin kauhea alleviivattuna, niin kauhea pohjanoteraus niin suurelta bändiltä, että huhhu. Mutta 3/5 ja The Risk, että riski on otettu silloin 99, mutta ei, niin kuin sanoin, niin ei todellakaan niin mikään taideteos. Klassikko kai tämä nykyään tämäkin on, mutta 3/5, niin jatketaan sitten taas, päästäänkö taas sinne tuttuun ja turvalliseen Megadethiin seuraavassa levyssä, senpä tietää sitten huomenna, että mitä siinä taas tapahtuu, mutta 3/5 olen puhunut ja näin.